Fire in the hole! Headshot. Enemy down. Okay, let's go. Cover me. Headshot vittu nyyppä, mä fragaan sun kajarit. Eka serras kaatuu, sinä ja sun kaverit. Pelikentin taas, päivituuden versio. Tultiin takas koko klaani Mersiso. Teidän servulla, onko vittumainen virus? Pelaa pari minuuttia ja taksit näyttää miinus. Kämperit vittu, meikät vaan russaa. Voidaanko nauhoittaa? Ei kun meikä ounaa, nauhoitussessiot vaihtu CS. Ei enää naisia, koska CS on mun elämä. Ennen kädelläni koskit itseni ja naisia. Nyt kourassa kiinni on mun optinen hiri. Meipä tuu meille, tsekkaa mun CS-video. Meikä omistaa, kato kun nyypät hajoo. Meikäksit on hyvä loma tunnol. Edutaan sua ja huuda lol lol lol. OMG lol VTF, meidän elämä pyörii CSS. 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 No meikäläinen mä piskämpää mestoil.